No niin, ja tervetuloa taas jännittävään kiekona... Un momento. No niin, jännittävään kiekonavaustilaisuuteen. Silmät mulla punottaa, mä oon ollut vähän töissä, mutta ei jännitä se häiritä. Vedetään varmaan samalla kaavalla kuin edellinen laatikko, eli kokeillaan arvailla mitä tuolta tulee. Mä pyyhin taas siitä päältä ne lippulaput pois. Päällimmäisen mä taidan tietää, että se on ollut, viimeis mä olin kattonut niitä punaisia avausjuttuja niin kuin tosi paljon. Niin oli aika selkeä niin kuin minkälaisia variaatioita siellä laatikossa oli, mutta nyt en ole kattonut kovin monta. Että kaikki mitä mä oon nähnyt, ehkä 3 tämmöistä, niitä ei vielä ole YouTubessa näitä mustan laatikon avaamisia niin paljon. Niin niissä on ollut päällimmäisenä se PD2 heti. Niin lähdetään arvailee. Mä en tiedä. Tätä pitäisi varmaan harjoitella vähän enemmän. Siinä on toi tilauslappu. Sitten meillä on kartan puolikas. Mä en nyt jaksa hakea sitä punaista tuolta, mutta mä ajattelin, mä teen niistä ehkä taulun sitten. Mä laitan ne kimppaan. Mä vaan kattelen tässä mitä kaikkia täällä nyt oli. Vähän virkistä muistia. Itse asiassa mä jätän sen tohon vähän tolleen, mistä voi luntata sitten kun niitä rupeaa tulemaan. Ai niin, musta koodi. Niin, sillä saa jonkun. Siinä oli vissiin Glitchin lentoarvot siinä Cloudstoneissa, minkä sitten saa näillä 2 koodilla. Mut lähdetään kattoo. Tämä nyt. No, tää on ylivaka. Tää on pakko olla se mä näytän nyt sinne. Tehdään samalla lailla kuin viimeksi. Mä näyttelen sinne päin. Sinne päin näitä ja tän pitäisi olla S-Line Swirly PD2. Vittu miten hieno. Kaveri sanoi, että mä kiroilin viime videolla aika paljon, niin mä huomasin, että mä katsoin itse sen sitten jälkikäteen, niin mä kiroilin tosi paljon, niin nyt pääsi heti pieni V-ittu tohon heti alkuun. Kokeillaan vähän karsia sitä kiroilua. Mut herran jumala, siis katsokaa. Että tuo valo tulee vähän tyhmästi, mutta kun laitetaan svirliin, niin laitetaan sit kunnolla sitä svirliin. Onpa hieno. Tästä se alkaa. Tästä se alkaa. Elikkä Sky Stone. No niin, sit alkaa tää jännittävämpi. Niin miten me tehtiin tää viimeksi? Mä taisin hypistellä tässä sitä. Näytetään enste. Vähän niin kuin viime kerrallakin. Tääkin tuntuu aika vakaalta. Mutta tää on joku väylis. Voisiko tää olla joku... Vitsi tää tuntuu... No, mulla ei ole FD1 ei ollut kädessä koskaan, mutta tää tuntuu vakaammalta kuin FD1. Voisiko tää olla joku FD3? En tiedä. Ei voi enempää mennä pieleen. Se oli ihan stokki Neo Instinct. Ihan hyvä. Mulla on tommonen välillä bagissa. Nyt siinä on en muista mikä siinä on nyt tilautu. Semmonen. No, tää on joku Exohardi. Onks tääkin nyt logikki sitten? Logikki, mutta tää on tämmönen X-Outti, koska siinä on Simon Lisoten toi logo. Niitä ei saa sellaisenaan myydä, niin siinä on tämmönen X-Outti-stämppi. Okei, siisti logikki.
Tiedän, vaikka tulisi mun ihan ykkösputteriksi tosta. Hienon näköinen. Oli hienon näköinen. Sitten. On tämmönen veijeri. Tääkin tuntuu niin vakaa. Tää on varmaan joku FD1 nyt sitten. Oota, mä kurkkaan. Onks täällä? No täällä olisi tämmönen Lux Vapor Rage Stone. Tää voisi olla. Lux Vapor muovi. Tää voisi olla se. Joo. On nää kyllä hienoja. 174 rammane. Varmasti käyttää. Niin mulla ei FD1 ei oo. FDtä mä vasta opettelin heittää kesän lopulla tai opin heittää sitä silleen. Saa siitä vähän irtikin, niin tää on varmaan hyvä korvike. Tai ei korvike, vaan niinku semmonen aisapari sille. Sitten on joku tämmönen. No. Onpa nää oudon tuntuu. Miksi tää tuntuu ihan jotain tiltiltä? Voisiko tää olla tiltti? No tilttihan tää. Tääkin on niitä lisotejuttuja, niin sen takia tässä on tää X-autti. Mutta metamuovilla kai. Joo, metamuovi. Mullahan joku tiltti on. En muista mikä muovi se on se mun toinen, mutta on nää kyllä hienoja. Mulla on se kesällä päkissä, se on hauska kikkakiekko. Niin katsotaan kumpaa sitten rupeen kantaa. Sitten on joku tällainen. Tää on joku Exosofti. Tässä kennepiiriin, mutta tää on vähän. Olisiko tää joku P2? No. Flex 1 P2. Joo. Semmoista mulla ei oo. Mulla on Flex 2 P2 on. Se on, no mulle puttiputteriksi, mulla on niin tämmönen lasten käsi, niin se on vähän syvää. Heittoputteriksi toi on ihan hyvä semmonen perusvakaa. YKK 56. Eli yksi on tässä päällä ja sitten yksi on siellä pohjalla. Joo. Mennään midariosastolle. Tää tuntuu vähän niin kuin joltain Originilta. Kuka meillä on? Okei. Meillä oli Förrönen MD1. Kelpaa. Mullahan on Mindbender. Ai niin vitsi, Mindbenderikin on niitä lisotejuttuja. Mindbenderi on kesäpäkissä. Mutta onko enää? Sama löytöhän toi periaatteessa on, mutta Förrönen. Aika hyvä löytö. Nyt on ollut vaihtelevasti. Kyllä se joka sävy taas on. Nyt mä osaan avata. Viimeksi mä en oikein mikä helvetti täällä. Pinssi. Onpa hieno tääkin. Miksi mä oon niin innoissaan kaikesta? Mut tässä on tämmönen niinku Stone toi pinssi. Ja. Tämmönen kivi.
Joku leveähän tää on. Nyt mä joudun lunttaa kyllä taas tosta. Tää ei oo Flex 1 nyt. Vaihtoehdot tälle on... Ei se voi olla sitten kuin toi Thunderstone. Pakko olla se. Joo. Koska nämä kaikki muut oli, täällä oli Midaria ja Taktikkia ja Putteria, niin nämä on kyllä hienoja. Tää varmaan, jos mä nyt oikein on ymmärtänyt, neomuovi on vähän alivakaampaa kuin toi S-Line. Niin DD3 omalle kädelle on vähän vakaa. Mutta tää saattaisi olla semmonen, että tästä saattaisi pienen liidon saada aikaiseksi ennen kuin tää sitten mulle dumppaa. Ja sitten toinen, niin mä kävin vähän hallisharjoittelemaan kämmentä, mä oon siinä ihan susipaska. Tai siis huono. Yeah. Siinähän oli toi joku automaattinen aikakatkaisu veti mun tarinoinnin vähän vaiheeseen, niin vedetään tämmönen lyhyt loppuliuku. Mä olin selittämässä jotain tosta Thunderstoneista ja kämmenheitosta, että mä oon siinä nyt parempi kuin aikaisemmin. Mä en enää kippaan ranteella niin paljon niitä yli. Käydään nopea läpi. Mitä menee päkiin? Päkiin menee pinssi. Mä oon tämmönen pinssifani. Todennäköisesti kesällä Skystone menee niin kun... Katsotaan vielä Swirlee. On se kova. Skystone johonkin käyttöön. Todennäköisesti tää on ihan sairaan vakaa mulle, niin kuin silleen aika vähällä käytölle, mutta katsotaan. Sitten oli Instincti. Ihan neomuovi, mulla on tämmönen Precise samanlainen. Se on välillä päkissä ja välillä ei. Sitten jos mulla ei ole Instinctia, niin sit mulla on joku toinen tommonen noilla lentoarvoilla. Ei välttämättä ole sitten tän firman tuote, vaan kotimaisen Clashin. Muistaakseni se on Cookie noilla lentoarvoilla. Mutta tää oli tätä Lisoten stampilla niin, tai logolla, niin tästä tulee varmaan mun ihan ykkösputteri. Tää on kyllä varmaan hardimuovi. Se ei tässä lue, mutta tää tuntuu, no sovitaan kesällä tästä tulee mun ykkösputteri. Talvella mä tykkään, että se on vähän Exosoftia, niin se on vähän parempi kädellä. Sitten mä tosiaan kävin nää läpi ja kamera oli sammuna. Mutta todennäköisesti mulla on nyt talvella tiltin korvikkeena päkissä on Splice. Mutta nyt kun mä sain toisen tämmösen tiltin, niin todennäköisesti mä sitten hylkään sen Splicein tonne varastokasaan tai tonne hyllyyn. Ja se on kasa nykyään, mulla on semmonen hieno. Niin, sitten mä kannan tilttiin kesät talvet. Tää tulee varmasti käyttöön. Tää oli tää FD... Oi vittu. Tuohon CP-nappiin. Tuli sellainen kipinä. FD1. Tää on niinku rimmin tää leveys on semmonen passeli omalle kädelle. Vähän korkea kyllä, mutta mun kädet kasvaa sitten tossa keväällä vielä. Tai ei nää kasva, mutta niinku... Mä katsoin semmosen Alexander Karelinin videon, niin inspiroiduin siitä, että mä aion kasvattaa kans ison käden. Sitten on tää saattaa mennä nyt talvipäkiin vakaaksi heittoputteriksi. Tää tuntuu tää on tätä Flex 1, tää P2, ja tää tuntuu aika kivalta. Saattaa päätyä. Sitten oli tää Förröne MD1. Saattaa haastaa. Mulla on se Mindbenderi kesällä siellä. Rupesin miettimään mikä mulla on suoran midarin paikkaa talvella, mutta en saakeli muista. Mutta tää saattaa olla, että löytää tiensä. Ja sitten on tää
Neo DD, mistä mä selitin tuossa ihan innoissani, kun se katkesi, niin varmasti rupean harjoittelemaan tämän heittämistä. Tää tuntuu aika makealta. Tää jotenkin, vaikka mulla on S-line ja C-line, DD3, mutta ne on niin jotenkin, mä en niistä paljon saa irti. Varsinkaan C-linesta se on tosi vakaa, mutta tää tuntuu semmoiselta, että tää voisi niinku, no, mä aion harjoitella. Mut hei, kiitos kun kattelitte tänne asti tai toivottavasti tänne asti, ja kiva kun kattelitte punaisen laatikon avausvideo. Sitä oli katsottu mun mittapuilla niin hyvinkin paljon. Toivotaan, että tätä katsotaan myös hyvinkin paljon ja kokeillaan jatkossa keksiä jotain hauskaa videoa sitten myöhemmin. Mutta nyt minä lähden nukkumaan, mulla ei enää pää toimi ollenkaan ja menkää tekin ja nähdään kentillä ja heittopaikoilla ja nuotioilla ja joka paikassa. Niin se on moro!